Tervehdys, Tommi. Terve, terve. Tervetuloa Kultaatteriin. Kiitoksia, kiitoksia. Älkää peremmälle. Voitko vähän esitellä, minkälaisia paikkoja täällä on? Joo. Kultaatteri siis aulaan. Tässä meillä on buffetti. Tässä ollaan oltu vuodesta 1991. Tämähän on vanha elokuvateatteri Astra. Katsotaan, Töölössä toimi. Tässä oli kyllä sen jälkeen, sitten elokuvatoiminnan jälkeen, tässä oli Uurin seurakunta. Tämä oli alttari, kun tultiin semmoinen, se oli kasten malja ja semmoinen alttari, kun tultiin tänne. Okei, tota, nämä oli teatteri tekee, mutta tämä on tämä aula, tässä on nämä alttariset matkalla lattiat ja myös lamput on myös alkuperäiset, että tämä on maalattu ja jos jonkun moninaisen kertaa tätä oli tässä, mutta tota, tämä on pysynyt samana, salin puolelle. Tämä on vanha leffateatterisali, niin kuin monista näistä fysiisten ryhmien tiloista. Ryhmäteatteri ja komteatteri tilat. Tuolla meillä on sitten kellaritila aika paljon. Siellä on puvustoa, tarpeistoa. Ja ylhäällä sitten tuolla ääniä valopöydät, mutta nyt tullaan tänne salin puolelle. Okei, tässä on tämä näyttö. Täällä on yksi näyttämö ja se on varmaan tämä. Tämä näyttämö. Sitten meillä on tuon seinän takana on puolikuu, joka on meidän pieni puoli, mikä on siis vanha Töölön kauppahalli, joka oli vielä toiminnassa silloin, kun me tultiin tähän vuonna 1991. Sitten se aika, siinä oli muutama kauppias vielä, mutta ikävä kyllä sitten se niinku tyrehtyi se toiminta ja se tota, no niin, loppui. Ja sitten me jossain vaiheessa vuokrattiin se itsellemme. Et siellä on tehty aika paljon esityksiä myös, mutta sitä myös vuokrataan sitten niin kuin muille tahoille ja myös niin kuin kulttuuriteatterin ulkopuolisille esityksille. Mikäs täällä on nytte meneillä? Mikä Antti Hietalan kirjoittama ohjaama Mount Everest, jossa tota, noin, Minna Haapkylä tähdittää sitä näytelmää, että tota, se menee täällä nyt niin kuin joulun asti. Marraskuun lopussa alkaa uuden jutun Saara Turusen kirjoittama ja ohjaama näytelmä tuota harjoitukset, missä mäkin olen sitten mukana. Okei. Okay. No, mennäänkö katsomaan takatiloihin? Täältä mennään sitten meidän lukuhuoneisiin. Täällä näkee Mount Everestin lunta sitten lattialla. Siellä on lunta, joo, kyllä. Tota noin nyt. Niin, tässä on tää niinku lavatakainen pukuhuone, missä on sitten niinku näyttelijöiden roolivaatteet. Sitten yleensä näyttelijöillä jokaisella on oma paikka tossa, mistä voi sitten. Onko nämä niin nimikkopaikkoja, että täällä lukee nimiä, että toisen paikka ei mennä sitten? Kari Hollotta ja Paavo Kinnunen ja Haapkylän Minna, joo, siinä on laitettu nimet. Ja siihen nyt saa sitten somistaa niin itselleen tilaa, mutta täällä on sitten varsinaiset niin maskihuoneet vielä täällä takana. Täällä on myös meikkitila ja sitten tässä on tämmöinen niinku oleskelutilaa ja tuolla se meskit ja pesukoneet ja muut. Ja tuolla sitten tota noin katomapelästöä, kuka täällä täällä on ruumis. Kuka tänne on väsähtänyt, mutta se onkin tällä. Tuolla on sitten tekniikan vaja, missä rakennetaan lavasteita ja tota noin. Sitten täällä on sauna tuolla ylhäällä vielä. Okei, onko teillä niin kuin henkilökuntaa kuuluu lavasteryhmä vai? Ei, meillä on aina produktiokohtaisesti. Meillä ei ole oikeastaan kiinteäseen henkilökuntaan, ei kuulu kuin tekniikan Deiva, joka rakentaa meidän lavasteet ja yleensä korjaa täällä ja rakentaa kaiken. Ja sitten meillä on tuolla niin kuin toimisto henkilökuntaa. Kolme ihmistä, jotka on kuukausipalkalla. Sitten on Antti Hietala, joka on meidän taiteellinen johtaja, niin on myös kuukausipalkalla. Sitten näyttelijät on aina produktiokohtaisesti. Me ollaan kaikki freelancereita. Okei. Että
palkkaa saadaan aina sitten, kun ollaan prokkiksessa mukana. Ja sitten myös niin kun, valasijat ja äänipuoli ja lavastajat tulee aina produktiokohtaisesti. Et tuolla on siis yksi meidän äänimies on myös kuukausipalkkaisena Joonas, joka on sitten täällä aina, että se välillä suunnittelee myös valot, mutta ja ajaa niitä ja on sitten tässä vähän niin kuin sille konsultoimassa niin kuin näitä vierailevia tyyppejä. Okei. Okay. Semmosta. No kun mulla on nyt täällä Kuutalatterissa, niin sopisiko sulle, että mä kyselisin vähän sun elokuvaurasta ja näyttelijäurasta tuolla salissa? No kyllähän se sopii. No niin, mennään katsomaan. Saliin. Tämä on muuten elokuvaohjaaja Jalmari Helanderin tervehdys mulle. Muistaakseni ensiltä kortti, joo. Kiitos ihanasta esityksestä, Tommi. Sitten siinä on tommonen, en tiedä mitä toi nyt sitten tarkoittaa. Ehkä hän on enemmän elokuvamies kuin teatterikko. Jos olisi huono itsetunto, niin sitten voisi loukkaantua. Joo. Vai onko teillä näyttelijöiden piirissä, onko ronskia huumoria tai? On sitä. Niin että heikompi, hermosempi, ei välttämättä sitä sitten ehkä kestä. No niin, istutaan vaan tähän näin. Tässä jossain. Tässä voisi olla ihan hyvä. Tyhjää katsoa. Niin. Tommi Korpela, täytit elokuussa 2018 50 vuotta. Oliko teillä isot juhlat silloin? Oli ne aika isot, joo. Piti olla pienemmät, mutta sitten yllätettiin näin jälkeenpäin ihan mukavalla tavalla. Kyllä siellä oli paljon tuttuja, enemmän kuin uskoinkaan. Ja semmoisia paljon, mitä en ollut pitkään aikaan nähnyt. Oli oikein mukava. Kerroks sä hieman omasta lapsuudesta, missä kasvoit ja elit? No mä oon asunut koko ikäni Helsingissä. Mun vanhemmat eros, kun olin muutaman vuoden ikäinen, että mä oon äidin kanssa sitten elänyt Helsingissä aika monessakin eri paikassa. Mun äiti teki uransa pääosin mainosmaailmassa, mainostoimistossa, ja se oli hyvin semmoista liikkuvaa alaa, että siinä oli vaihtotoimistoa tiheeseen tahtiin. Me oltiin usein niin työsuhdeasunnossa, niin sitten me muutettiin sen mukana, että mä oon aika tarkkaan kiertänyt nämä Helsingin kaupungin osat tässä elämäni aikana, että äidin kanssa sitten myöhemmin itsekseen, ja sitten kun tapasin Elina, niin ollaan myös muutettu, että kyllä mä olen varmaan, olisikohan mä nyt, olen yli 10 paikassa täällä keskustan alueella asunut ja muutaman vuoden Espoossa ja sitten käväsin tuolla Puotilassa, asun kun äiti asui siellä Itäkeskuksen kyljessä, mutta suurimman osan elämästäni on tässä ihan keskustan alueella asunut. Isä oli hyvin väleissä tapaan häntä paljon. Isä teki tuolla Yleisradiossa pääosin urheilupuolella. Hän oli urheiluohjaaja. Teki siellä niin kuin työuransa ja nyt molemmat on eläkkeellä. Että Susta tuli näyttelijä, niin tuleeko se verenperintönä vai mikä sai niin kuin valitsemaan sitten tätä näyttelijäalaa? No ei silleen verenperintönä, ei meidän kummankaan vanhemman suvussa ei ole näyttelijöitä, eikä itse asiassa oikein niin kuin taiteellisilla aloilla muutenkaan olevia henkilöitä, että se ei tule sillä tavalla verenperintönä, että mä olen sitä nyt yrittänyt niin kuin jäljittää aikuisia, että mistä kaikki niin kuin sai alkunsa, että siinä on toki paljon sattumaa, mutta sitten ehkä nyt tällä jälleen mä ajattelin pidän aika merkittävänä semmoista ihan ala-asteelta mun ala-asteen opettaja, joka mua niin kuin vähän potki tähän suuntaan, kannusti ja rohkaisi, antoi palautteita jostain mun hommista. Ja se on kyllä sitten niin kuin jälkeenpäin on miettinyt, että sillä on saattanut olla suurikin vaikutus. Huomasin, että nyt aletaan istua aika paljon kahviloissa ja olutkuppiloissa, että jotain tarvitsisi tehdä, niin mä näin Helsingin Sanomissa, sitten oli ilmoitus, että Lahden kansanopisto haki niin kuin näyttelijän työlinjalle opiskelijoita ja
rohkaistuin hakemaan sinne, en oikein niin kuin muista miksi, että se joku mua siinä kiinnosti, että mutta mä ihmettelen sitä edelleen, että miten mä sinne niin kuin uskalsin mennä, mutta menin ja pääsin sinne, että sitten oikeastaan sen jälkeen asiat niin kuin alkoi tapahtumaan, että sen Lahden kansanopistovuoden aikana, niin siellä oli Niina Sallinen, joka pääsi mua vuotta aikaisemmin teatterikorkeakouluun, ja hän oli Kellariteatterin toiminnassa mukana täällä Helsingissä, ja pyysi mua sitten, että heillä on pääsykokeet Kellariteatteriin, ja jälkeenpäin Niina on sanonut, että mä en mennyt sinnekään millään suostua lähtemään, että hän melkein kädestä pitää mut vei sinne, ja hyvä niin, koska sitten mä pääsin sinne, ja tein siellä pari juttua, ja sitten Antti Raivio, Kuuteatterin perustaja jäsen, kun täällä Kuuteatterissa tätä haastattelua tehdään, niin hän haki silloin Skavabelen pojat -näytelmään näyttelijöitä. Oli tämmöisiä niin kuin casting-tilaisuuksia, missä hän niin kuin, tehtiin erinäköisiä harjoitteita. Hän sieltä niin kuin valitsi tähän Skavabelen pojat -näytelmään näyttelijöitä, ja sitten mä pääsin sinne. Se on oikeastaan sitten niin kuin se alku tänne Kuuteatteriin. Että hypätään tuohon teatterikoulun aikaan, niin kerrot sä hieman siitä opiskelusta ja ketä teet oli siellä esimerkiksi luokalla, kenties nykyisiä näyttelijöitä? On paljonkin, että meillä oli, mun kurssilla on Anu Sinisalo, Anna-Leena Sipilä, Minna Suuronen, Katja Joutsjoki, Janne Reinikainen, Peter Frantzen, Timo Tuominen, Tommi Eronen, Esa-Matti Long, tämä nyt niin ehkä Jussi Jonsson, mutta on suurin osa on kyllä Sari Puumalainen, Turkka Mastomäki. Kyllä niin kuin melkein kaikki taitaa olla, musta niin kuin Petra Karjalainen niin kuin edelleen niin kuin tässä ammatissa. Et silleen, aika harvinainen kurssi, että usein niin kuin suurimmalla osalla kursseista niin jotkut on siirtynyt muihin hommiin, mutta musta mulla on kyllä kaikki niin kuin mun kurssikaverit täällä olla vielä ammatissa. Pidättekö sitä yhteyttä, mitä tapaamisia? No joo, kyllä me aika harvoin, mutta nyt sitäkin useammin. Joo, meillä oli joku aika sitten oli 25 vuotta valmistumisesta tapaaminen, ja musta kyllä sieltä melkein kaikki oli siellä paikalla. Että Mites kun sä oot aika kuuluisa kuitenkin elokuvista ja teatterista, niin tuleeko kävelet tuolla kadulla niin ihmiset morjastamaan? No hyvin vähän. Suomalaiset on aika korrektia ja silleen kohteliasta sakkii, että ei varsinkaan niin kuin, jos tulee, niin aina positiivisessa merkissä, että hyvin vähän nyt silleen tullaan aukoa päätä tai kritisoimaan, että se on aika kilttiä täällä se toiminta verrattuna varmasti ihan moneen muuhun paikkaan. 2007 oli Miehen työ ja sait siitä Jussin. Kerrotko hieman tästä projektista? Ensimmäistä kertaa tein Aleksi Salmenperän kanssa siinä töitä. Nyt on sitten jälkeenpäin tehty montakin produktiota, mutta heti kun luin käsikirjoituksen, mä tykästyin siihen kovasti ja tiesin, että tämä on niin kuin tästä on mahdollisuus saada hieno elokuva ja olen siihen edelleen ehkä niin kuin tyytyväisin omista niin kuin elokuvista, että se on jotenkin kestänyt musta aikaa. Vuonna 2009 Jussi-palkinto Putoavia enkeleitä ja kolmas Jussi-elokuvasta Häiriötekijä vuodelta 2016. Sä oot kolmas Jussi-palkinnon saaja, joka on saanut 3 Jussi-palkintoa. Miltä se tuntuu? Olen tosi kiitollinen, että nämä oli. Nämähän on silleen erikoislaitos ja tämä Putoavia enkeleitä ja Häiriötekijä, ne perustui molemmat Kuuteatterin näytelmään. Tämä taitaa olla, tai varmasti onkin ainoa teatteri Suomessa, josta on tehty, kun sen lisäksi on tehty vielä Skavabelen pojat. Chad Barryglut teki siitä Skavabelen pojat -näytelmästä elokuvan, että meillä on tehty niin kuin 3 Kuuteatterin kantaesityksestä tehty elokuva. Tosi hienoa ja niin, mulla taisi olla ainoa Skavabelen pois ainoa niin kuin jolla oli sama rooli kuin teatterissa, että mä olin Ossi sitä, mikä olin täällä teatterissa, ne oli myös elokuvassa, mutta et ne on ollut mulle silleen läheisiä produktioita, Putoavia enkeleitä ja Häiriötekijä
ja myös niin kuin erikoislaatuisia kuvauskokemuksia, että mä olin molempaa niin kuin esittänyt täällä. Niistä taisi molemmista olla lisää esityksiä silleen, että meillä on normaalisti 50 esitystä niin kuin yhdestä produktiosta, niin niistä oli vielä enemmän, että mä luulin, että semmoinen 70-80 esitystä alla molemmista, että sitten ne vaan tietysti niin kuin muokattiin elokuvaan vähän niin kuin, että nyt ei ollut suoraan, mutta että ikään kuin kyllä mulla oli vahva niin kuin pohja niihin rooleihin teatterin puolelta molemmissa produktioissa, että siitä nyt varmaan oli kyllä niin kuin hyötyä kovasti niissä molemmissa. Mennään seuraavaan niin kuin aiheeseen, duppaukseen. Sä oot vuonna 2006 dupannut Autot, 2008 Horton ja Autot 2 2011. Niin millä lailla tämä duppaaminen niin kuin eroaa muista niin kuin näyttelijän töistä? No se on kovin teknistä ja se on mulle pirun hankalaa. Että mä en niin kuin harvoin olen nauttinut siitä, että mä koen sen niin kuin äärimmäisen haastavana itselleni, että mä oon aika pidän itseäni aika kankeena ylipäätään näyttelijän Kari Heiskanen, risti Eroisen Tommin kanssa Rautakankin näyttelijäksi teatterikoulussa vähän nyt huumorilla, mutta kuitenkin siis silleen, että se nyt sanotaan ihan tulee äänellisesti, niin on, että mä en niin kuin, siinä pitäisi uskaltaa leikkiä äänellä ja olla sitten se on perkeleen tarkka niin kuin ajatuksellisesti. Että useinhan tehdään niin kuin aikakoodia, että sä tuijotat niin kuin kuvaa ja sun pitää yrittää huolisynkkaan tehdä. Ja sit mulla on monta semmoista roolia, näitä isompia, jotka on tehty ulkomailla, Jenkeissä tai Englannissa jossain, ja sit mä niin kuin pitää imitoida, apinoida sitä niin kuin alkuperäistä tekijää. Ja mulla se on joku, useimmiten ne on jotain mörisijöitä jotain, tai sitten ne on jotain Shakespeare-näyttelijöitä, jotka mörisee aina jonkun repliikin jotenkin. Englanniksi se pitäisi suomeksi yrittää niin kuin toistaa. No, kyllä ihan, se on mulle epämukavuusaluetta, mutta olen mä niitä tehnyt, ne on ihan pirun hienoja, miten niitä nykyään, ja hienoja leffoja, että niitä on niin kuin, kyllä niitä aina, kun on pyydetty, niin useimmiten on lähtenyt, harvemmin en muista, että onko mä kieltäytynyt mistään, mutta ei oikeastaan. Nyt oli tämä Angry Birds movie, missä oli niin kuin oikeastaan eka hahmo, semmoinen tyhmä kotka, jonka koin jotenkin, että se oli musta hauska ja mä sain siitä niin kun nopeasti kiinni, plus että siinä ei ollut, sen pääsi niin kun tekemään itse, että sitä ei ollut vielä kukaan muu tehnyt alle, niin siinä oli niin kun silleen vapaus näytellä ja niin kun tehdä sitä hahmoa enemmän. Sä oot innokas kalastaja, kerrotko hieman tästä kalastusharrastuksesta? No kyllä, joo, mä oon aina sitä kalastanut, varmaan. Se on lähtenyt. Mun äidin isä oli metallivalimomies ja niillä oli siellä kalastuskerho ja se oli sen puheenjohtaja, että mun isoisä vei mua varmaan jo 5-6-vuotiaana, kun se alkoi viemään mua kalaa ja mä käytiin kesäisin, asuin silloin Tuusulassa tuossa Jäniksenlinnassa, niin siitä ajettiin pohjoiseen joka kesä oikeastaan. Siihen asti, kun mä nyt niin kuin noin johonkin lukioikäiseksi asti, että sitten alkoi niin kuin tulla muita rientoja, eikä enää niin kuin vaarin seuraa ja vaarin ikäkin alkoi sitten olla niin, että vastaan, mutta käytiin pohjoisessa, mutta käytiin myös muuta ja talvella käytiin pilkkimässä, että mä oon, sitä voi sanoa jo hardcore kalastajaksi, että helsinkiläispoika, että mä oon käynyt pilkki ainakin 3 SM-kisoissa pilkkimisen, että ja mä olin semmoisessa kalastuskerhossa Helsingissä kuin Naputtajat. Okay. Naputtajat ry, että kyllä mä oon aina rakastanut sitä lajia ja nyt se sitten, ei se mulla katkenut koskaan, mutta nyt sitten tietysti se lähti vielä niin kuin ihan uusille urille tämän Hissu Hietalahden kanssa tässä kalastusohjelmassa, että Hissu kysyi mua siihen ja siitä nyt alkoi, mä en ollut ennen tätä perhokalastusta kokeilla, niin kuin ei ollut Hissukaan ja sitten keksittiin, että no, se voisi olla tässä jutussa ideana, että lähdetään niin kuin täysin noviisena sitä harjoittelemaan. Kyllähän siitä nyt sitten hauskoja sattumuksia tietysti tulikin, että se on aika haastavaa, mutta sitä mä nyt niin kuin enimmäkseen nykyään teen. Mutta palataan nyt tähän päivään, niin kerrotko hieman nykyisestä tai tämänhetkisestä perheestä ja sulla on poika, ymmärsinkö oikein vai? Mulla on poika, joo, nyt 21-vuotias. Poika, joka nyt on työskentelee ravintola-alalla ja tuo hän tekee
musiikkia. Itse että on siitä kiinnostunut siitä kovasti, että saa nähdä, mitä tulevaisuus tuo sitten tullessaan. Ja puoliso Elina Knihtilä on teatterikorkeakoulussa näyttelytyön professorina nyt toista kautta. Että opettaa siellä tulevia näyttelijöitä. Puhutaan kirjoista. Näyttelijä varmaan lukee paljon, koska sieltä tulee tarinoita ja näin. Mikä on sun lempikirja? Saatana saapuu Moskovaan, Bulgakovin. Tehtiin Suomenlinnan kesäteatteriin Antti Raivio ohjas esityksen aikoinaan kauan sitten, 2000-luvun alkupuolta. Ja mutta se on kaunis, se on maaginen, monikerroksinen ja koskettava ja se on musta täydellinen romaani. Onko siitä tehty elokuvaa kenties? On, ainakin siitä on tehty muutamiakin TV-sarjoja. Ainakin Venäjällä mä pääsin siis, kuvattiin Lauri Terhoisen Raja 1918 leffaa, niin me oltiin Lenfilmistudiolla Pietarissa, niin siellä on kuvattu ja siellä näytettiin. Siellä oli vielä niin kuin silloin tehtiin myös sellainen valtava green screen studio, missä on tehty. Näyttelijän polttoaine on sanat ja kieli. Sä oot joskus aikaisemmissa haastattelussa puhunut sun kieli, niin kun, että englantia näin, niin sä et ole niin kun hirveän tyytyväinen. Kerroksä vähän tästä kielitaidosta? Että enemmän mua oikeastaan kuin englanti, niin ottaa on niin kun typerää, että ruotsi ei ole paremmin hallussa. Että sieltä niin kun ruotsalla, että koko ajan tulee suomalaisille näyttelijöille enemmän työtarjouksia. Että se, plus, että se pohja on niin kuitenkin meillä, niin kuin sitä opiskellaan koulussa sen verran, että siellä on niin kuin aika vahva pohja, että se on niin kuin typeristä typerintä, että sitä ei niin kuin pidä yllä ja ei ole paremmin ja siihen ei mukaan ole aikaa niin kuin sen opiskeluun. Että mutta sama englanti, että toki se niin kuin mahdollistaa, että koko ajan niin kuin näyttelijöille tulee enemmän tarjouksia niin kuin tehdä myös muualla töitä ja toki se niin kuin mitä parempi sun kielitaito on, niin sitä niin kuin todennäköisempää on, että sä pääset tekemään jotain juttuja. Jos sulla olisi nyt kaikki valta valita, minkälaisessa elokuvassa saa siitä niin kuin näytellä pääroolia, niin minkä tyyppinen leffa se olisi? Tärkeämpi on se, että kun et mitä, niin se, että kenen kanssa. No käännetään, kuka voisi olla semmoinen maailmassa, kaikki olisi. Valitsisit vaan sen vastanäyttelijän, niin tuleeko mieleen? Voi, niitäkin on, niin kuin niitä on loputon määrä, mutta vähän nyt ohjaajana voisi olla tai nyt vaikka Rapakon takaa. Mä ihan vilpittömästi kyllä mulla menee tuonne niin kuin sillä lailla vähän niin kuin indie-osastolle, että mä sanoisin, että Jim Jarmusch tai Sofia Coppola. Voisi olla sieltä ja sitten ihan niin kuin Ruotsista vaikka Ruben Östlund. Mut kyllä ne nyt olisi semmoisia ohjaajia, niin. Joiden kanssa kovin mielellään tekisi töitä. Onko käynyt koskaan niin, että sun on tarjottu elokuvaroolia tai teatteriroolia ja sä oot joutunut kieltäytymään siitä? Olen muutamasta käsikirjoituksesta on kieltäytynyt. Ei mitään sen dramaattisempaa kuin, että mä en ole jotenkin, että sen pitää, jos jotain pitää liikaa ottaa musta niin kuin käsikirjoitus, mä koen, että mä en niin kuin saa siitä maailmasta kiinni ja siitä henkilöistä kiinni, niin kyllä silloin on niin kuin parempi sitten jättäytyä. Se ei tarkoita, että ne olisi huonoja tai kelvottomia juttuja, vaan ne ei vaan ole mulle, että kyllä mä luotan aika paljon intuitioon. Voitko sanoa, että olet nyt unelma-ammatissa? Mihin sä oot aina halunnut tulla? Vai oliko se sattuma, että susta tuli näyttelijä? En tiedä unelmasta, mutta mä jotenkin tähän ikään kuin, että mä oon oikeassa ammatissa. Että tää on niin kuin mä nautin ammatistani ja nyt jo koen, että mä oon niin kuin siinä myös niin kuin jotenkin oikeassa paikassa. Että mun on hyvä olla ja mä oon päässyt niin kovin etuoikeutettu, että on päässyt tekemään niin monipuolisesti tätä ammattia ja
ja että mulla on riittänyt töitä niin teatterin kuin kameran puolella, että se on niin kuin, se ei ole mitenkään itsestään selvää, vaan se on niin kuin kovin onnekasta ja etuoikeutettua, että kyllä mä siinä mielessä mä oon tosi onnellinen kyllä tilanteeseen. Kaikki elokuvat, mitä sä oot nähnyt maailmassa, niin tuleeko sieltä, nouseeko sieltä yksi semmoinen niin kuin helmi, mikä on tehnyt vaikutuksen niin kuin muista kuin omista elokuvista? Vaihtelee niin kuin, mutta jos mun yksi pitää nostaa, niin kyllä mä, se on usein ollut Kauriinmetsästäjä, Siminon Kauriinmetsästäjä, että se tai Jim Jarmusin Down by Law hyvin eri syistä. Ja niin kuin elokuvat Kauriinmetsästäjä teki muuhun valtavan vaikutuksen nuorena, kun mä näin sen vähän liian nuorena elokuvissa. Pituudesta oli jotain hyötyä siinäkin asiassa, mutta sitten siihen liittyy vielä semmoinen erikoislaatuinen kokemus, että mä olin Aleksis Kiven koulussa. Silloin tapahtui semmoinen, se oli tapahtunut kyllä niin kuin vuotta tai kahta aikaisemmin, kun meni siihen kouluun, että tämän elokuvan johdosta niin nähtyä, kun pojat leikki tätä venäläistä rulettia. Silloin, ja siellä oli sitten oikea luotia, joku ampui itsensä oppilas. No, aika tässä kulunut aika paljon, niin viimeinen kysymys onkin sellainen, että esitä itsellesi kysymys ja vastaus siihen. Koskien tätä, mikä tulisi mieleen? Miksi on niin hankalaa sinulle olla haastateltavana omana itsenäsi, kun et pääse minkään roolin taakse? Niin. En tiedä. Mut hei, on aika tullut lopettaa ja mä kiitän tästä haastattelusta tosi paljon ja toivotan menestystä valitsemalla siuralla. Samoin. Kiitos.